Better luck next year. Noin. Sieltä se vaan koukki. Erikoisesti. Joo, 6. jakso. Kiivetä ojasta ylös, vaikka ehkä ei olisi arvannut, että näin käy. Ei kantsi monesti kokeilla kyllä tolleen. Tuo on ihan kiva aloitus. Tässä kun pelataan kuitenkin vaan jatkoon pääsee eikä parasta tulosta. Joo, siitä ei ole niinku, tietysti ei mitään haittaakaan ole, mutta on aivan sama, pääsetkö ykkösenä vai sieltä 16 huomiselle. Ainut mikä ykkössijassa on itse asiassa jopa haitallista joutuu meidän haastatteluun pelin jälkeen. Mä oon Mikan kanssa vähän samaa mieltä. Mika on kanssa sanonut, että mielellä ei näitä Finasta 1 ja 2 johda, koska ei siinä ole mitään voitettavaa sen jälkeen. Kyllä. No niin. No, Linuksella jo yli puolet siitä, mitä tarvitaan plussaa todennäköisesti. Periaatteessa tuli maksimisarja jo, koska epäilen, että Karjaamies heittää kaukaloon tätä heittoa. Joo, mä luulen, että ei tule yliastutteessa tai tonne tuollaiseen tummemmalle alueelle tonne reunaan. Ja isossa kuvassa 299 on ihan sama kuin 300. Kyllä. Siistiä olisi, jos lähtisi 2. Tuossa oli joku näytti, en muista kuka, niin oli heittänyt joku ukkeli 892. Mä näytin sulle jo. Ja sinä? Niin. En mä niitä sarjoja nähnyt, Niin, mutta yksi kun trepa oli, niin aika huonosti on kyllä ne 2 viimeistä yritystä mennyt. Uskaltaisin väittää, että se on one of a kind series. Ja näin. Ja jälleen 300. Oliko se nyt 16 vai 17? Se oli ennen kuin finaali alkoi, niin viimeisenä nyt se on kärjessä. Tai no anteeksi, 17 tällä hetkellä. Oliko se muistaakseni 16 vai 17? Mun mielestä on 17. Äsken tuli 1, eikö tullut pikassa erässä?